Harvinaisen hyvää maanantai-iltaa. Tässä valmistelen yllätystä juurikin tällä hetkellä, joten vaihteeksi tuli taas tehtyä helvetin hyvää ruokaa, by the way. Siinä on seuraava potilas taas menollaan ja täällä on yksi valmis. Pikkusen valoa, niin nähdään paremmin. Ananasta, pekonia ja kaiken maailman sörsseleitä. Ja siellä, kun ihmiset eivät ymmärrä tätä neliömuotoista pizzaa, niin kerrankin ajattelin, että tehdäänpä nyt sitten se pyöreä. Kohta nostamme sen siihen pöydälle ja tsekkaamme, minkälainen siitä tulikaan. Kyllä, semmonen siellä kuplii. Eiköhän nosteta se siihen. Oho, sää heiluu hetku heinäsiemäs persereissä. Ai että, siinä se on. Tuosta on saatana, otinko lapaa sillä kiitosta? En tiiä. Mut semmonen se. Katsotaanpa vielä se pohja. Kyllä. Ja kattokaa miten hyvin taipuu, ei oo kuule kivikova paska. Ja se on hyvä se. Pistetäänpä seuraava potilas. Näin. Minun peresettekö se? Näin niitä pizzoja paistellaan. Siellä se paistuu. Tämä sitä sitten tulee. Ai, ai, ai. Täällä on vähän vähemmän tässä pohjassa tätä punaista sörsselinkiä. Joo, tämmöstä maanantai. Tämmönen maanantai tänään. Ja paloo vittu lamput heti joka vituu huoneesta. Tää on varmaan aina mikä tätä kämpässä. Jos sitä tuossa pikkusen aikaa, niin pärättäisi. Tietokoneen käänti. Ai. Se tuohon tuo muuten tää. Tosikin latin. Kylläpä. Iltale. Kymmenen kysymystä alkoholimainoksesta. Joo. Uudotuksesta. Voi hyvä. Oreltalte. Luetaan. Yksinkertainen kikkasältä hiilihappopullossa. Väljähtänyt virvoitusjuoma ei hiveile makuhermoja. Ei todella. Miten saa säilytettyä hiilihaput pöllössä? Kun avaan limsapullon korkin ensimmäistä kertaa kuuluu kova suhaus. Osa virvoitusjuoman hiilivuosta karkaa taivaan tuuliin. Joka kerta kun ottaa lasillisen pullosta, maku on miedompi kuin ensimmäisellä kerralla. E-show. Verkkosivusto esittelee niksin, jolla saa hiilihapot pysymään muovisessa pullossa. Niksin mukaan pullosta tulee puristaa ilmat pois ja sulkea korkki tiukkaan. Pullo menettää muotoaan, mutta muovinen rakenne kestää sen. Poreet pysyvät paremmin tallella, vaikka pulloa voi olla hankala pitää enää pystyssä. Semmosta maanantaita. Jos sitä nykäsis pizzat naamaan ja saunan päälle ja ei muuta kuin nukkumaan ja aamulla töihin. Metsän koko elämäni läpi tätä paskaa aina kestän. Sisällä kasvaa undergroundis massaa. Kukaan ei tuu pelastaa, kun roitsu mikin passaa.